Hei kaikille. Mä oon Kynäslahden Sirpa ja oon Porin kaupungin hyvinvointikoordinaattori ja toimin siellä konsernihallinnossa. Ja puheenjohtaja Tomi on mun esimies, niin sen takia hän tietää tässä tosi hyvin myös tästä mun teemasta. Eli oon kertomassa teille rakkaudella porilaisille hyvinvointirahasta, joka on meidän osallistavan budjetoinnin toinen vuosi jo meneillään tästä meidän kokeilusta ja hyviä kokemuksia ollaan saatu. Tämä rakkaudella porilaisille hyvinvointiraha on osallistavaa budjetointia, jota ollaan kovasti kaivattu, että me saataisiin kaupunkilaiset aktiivisesti osallistumaan ja kehittämään meidän kaupunkia ja tuomaan niitä villejä ideoita esiin, niin, että niitä voidaan myös toteuttaa. Ja silloin kun mä valmistelin tätä esitystä, niin mä ajattelin, että keväthän on jo pitkällä ja laitetaan joku kiva keväinen kuva, mutta yllättäen tämä mun vanha kuvapohja oli tosi hyvä, tämä hiihtokuva, kun meillä oli maanantaina 15 senttiä lunta yllättäen. Että hiihdellään sitten kotia. Lähtökohtia tähän meidän hyvinvointirahaan, vähän niistä kerron ensiksi. Meillä hyvinvointiryhmässä oltiin pitkään jo pohdittu, että kun meillä ei ole mitään omaa budjettia, millä me voitaisiin näitä hyvinvointitarpeita, että jos tulee jotain äkillisiä juttuja, niin niihin lähteä nopeasti rahaa käyttämään. Ja nämä tarpeet löytyy ihan yhtä lailla, tulee esiin sieltä meidän hyvinvointiohjelmasta ja suunnitelmasta. Me tiedetään, missä on hyvinvoinnin puutteita, vajavuuksia porilaisilla, niitä löytyy. Ja meidän vienopyyntö meni sitten eteenpäin, joten valtuusto myönsi viime vuodelle 200 000 euroa määrärahaa siihen ja antoi hyvinvointiryhmän tehtäväksi sitten suunnitella, miten se käytetään. Ja siinä vaiheessa, kun tämä päätös tuli, niin ajateltiin, että jos kerrankin tehtäisiin ihan uudella tavalla eikä lähdetä itse määräilemään, mihin se raha suoraan kohdennetaan ja otetaan nuo kaupunkilaiset mukaan siihen. Ja ajatuksena oli, että ensimmäistä kertaa kuka tahansa kaupunkilainen voi hakea rahaa, voi toteuttaa hankkeen, kunhan se menee sitten meidän toiveiden mukaisesti eteenpäin. Me ei keksittiin tämä oikeastaan aika lailla itse, mutta me ei kopioitu kenenkään mallia. Ja ajateltiin, että katsotaan mitä tästä tulee. Ajatuksena oli, että kaupunki ei toteuta kaikkea itse. Ja se hakija voi tosiaankin olla ihan kuka tahansa porilainen. Ja myös ideoija saa olla ihan kuka tahansa porilainen. Mahdollisimman joustava malli niin, että siinä pystyy niitä villejä ideoita toteuttamaan ja tuomaan esiin. Ja tässä vaiheessa me päädyttiin siihen, että annetaan mahdollisuus mahdollisimman usealle hyvinvointihankkeelle. Määriteltiin kriteerit ja teemat. Ja kriteereinä oli, että hakijan on oltava porilainen, toiminnan on kohdistuttava porilaisiin, oltava kaikille avointa ja maksutonta. Ja meillä oli nämä teemat, jotka oli 4 teemaa. Liikkuminen, kaupunkivihreä, yhteinen tekeminen ja yhteisöllisyys. Ja nämä olivat ne teemat, jotka nousi sieltä hyvinvointiohjelmasta ja suunnitelmasta, että missä meillä olisi parannettavaa porilaisten kanssa. Porilaiset on laiskoja liikkumaan, vaikka meillä on oikein hyvät liikkumismahdollisuudet. Meillä on aivan mahtava luonto ja sitä vihreyttä haluttiin myös keskusta-alueelle ja asutuksiin. Yhteinen tekeminen ja yhteisöllisyys, se on jo tänäänkin tullut esiin, että miten iso merkitys sillä on hyvinvointiin. Ja meillä oli tai on edelleenkin haasteita yksinäisyydessä. Ja kaupunkilaiset sai itse osallistua niin, että he sai ideoida, lähettää niitä hakemuksia, he sai äänestää, he sai toteuttaa ja tietenkin he sai osallistua kaikkeen siihen, mitä näillä hankkeilla saatiin aikaiseksi. Ja miten sitten tämä kaikki eteni? Eli huhtikuussa viime vuonna meillä oli tämän kaupunkisuunnittelun pop-up Lab-tilaisuus, johon samaan yhteyteen päätettiin sitten, että mennään sinne mukaan. Ei järjestetä erikseen mitään omaa, vaan yhdistetään vähän voimavaroja. Ja hakemuksia me saatiin hurjat 102 kappaletta. Oltiin tosi tyytyväisiä.
ideoita saatiin lähes 200, ja nämä ideat oli semmoiset, että hakijat sai niitä vapaasti hyödyntää. Eli alkuun sai ideoida ihan mitä vaan ja esittää toiveita, mitä kaupungissa pitäisi tehdä. Ja sitten meillä on tämmöinen raati, joka pääosin koostuu hyvinvointiryhmän jäsenistä, mutta sitä oli täydennetty sitten kaupungin toimialojen eri asiantuntijoilta, sellaisilla asiantuntijoilla, joilla oli niin kuin enempi ehkä tietoa siitä, että mitä kaupungissa on jo aikaisemmin tehty näiden teemojen ympärillä, tai että heillä oli valmiit kontaktit näihin potentiaalisiin hakijoihin. Eli tämä, kun hakemukset me saatiin, niin meidän raati kokoontui välittömästi ja rupesi tekemään tätä isoa valtavaa esikarsintaa. Eli siellä piti nämä meidän kriteerit toteutua ja teemat täyttyä. Jos ne ei toteutunut, niin sitten ei päässyt niin sanotusti jatkoon. Ja tietenkin, kun tämä oli ensimmäinen vuosi, niin voin sanoa, että toi hakemukset oli ihan laidasta laitaan, ja siellä oli paljon myös sellaisia hakemuksia, jos nuo kriteerit ja teemat ei täyttynyt. Eli ymmärrän hyvin, että kerrankin kun kaupunki laittaa rahaa jakoon näin villillä tavalla, niin totta kai hakija ajattelee, että jospa me tästä nyt saataisiin vihdoinkin rahaa johonkin meidän omaan juttuun. Mutta se ei tietenkään ollut mahdollista, että jos se oli johonkin omaan juttuun eikä avointa kaikille, niin heti tuli nämä meidän kriteerit vastaan ja teemat. Me valittiin silloin top 10, joista kaupunkilaiset sai äänestää. Ja siellä oli ihan niin kuin hankkeen nimellä ja mitä se hanke sisältää. Ja äänestäjiä tai ääni annettiin päälle 1000, ihan hyvä määrä meidän mielestä. Sitten tehtiin hyvinvointiryhmäehdotus, josta kaupunginhallitus päätti. Valittiin 8 hanketta, joihin yhteensä meni se 140 000. Ja tuolla näkyy listattuna nämä meidän hankkeen nimet ja minkälaisilla summilla heitä sitten tuettiin. Eli siellä on tämmöinen urbaanitapahtumapuutarha keskellä kaupunkikeskustaa nuorten paikka, jossa sitten kaiken maailman kukkaistutuksia ja kaikkia elävää tapahtumaa järjestettiin kesän aikana. Ja se oli yllättävän suosittua niin, että siellä kävi kaikki kaupunkilaiset ja ikäihmisetkin löysi paikan päälle ja siitä tykättiin tosi paljon. Toivepuisto on meidän yksi puisto, jota jo oli muutenkin paranneltu ja kohennettu. Ja siellä muun muassa järjestettiin tämmöisiä syksyllä elokuva-ilta ja siellä oli tämmöinen 100 kiveä, eli kannettiin isoja kiviä, tehtiin niistä kivipolkuja ja istuinpenkkejä. Siellä oli vähän niin kuin voimien mittely, eli tuli sitä hyötyliikuntaa siinä vähän niin kuin sivutuotteena. Lainaan nyt porilainen liikuntalaukku, on meiltä saa kirjastosta nyt lainata liikuntalaukkuja. Kuka tahansa, sisältää liikuntavälineitä. Beachejä kaupunkilaisille, rakennettiin 2 beachvolley-kenttää, Kirurin luoto ihan siihen kaupunkikeskustaan. Sitten oli Pori Suomen hyväkuntoisin kaupunki liikuntakampanja, jossa pitkin kaupunkia oli erilaisia tämmöisiä avoimia liikuntatapahtumia. Pori App on vähän vielä kesken, se on sovellus, jossa porilaiset liikuntapaikat tulisi tunnetu kaikille. Ja lähiöt liikkeellä vaihtoi nimeä lempipaikaksi, eli siinä oli 2 lähiöä, joiden asukkaat haastateltiin ja he sai vapaasti kertoa, mikä on heidän lähiöiden, minkä takia he viihtyvät lähiöissä, mikä siellä on se. Ja siihen liittyy paljon kaikkea niin kuin tekemistä, tapahtumaa, haastattelua ja sitten oli 2 tämmöistä. Tai yhtenä päivänä sai sitten käydä molemmissa lähiöissä tutustumassa ja mitä kaikkea siellä tehtiin. Nämä on tosi tiivisti kuvattu, mitä siellä on. Ja Kämppori oli alakouluikäisille suunniteltu appi, jossa on tämmöisiä liikuntaan, tai kannustetaan lapsia liikkumaan niin, että siellä on tämmöisiä tietokilpailukysymyksiä, jotka liittyy Poriin. Ja siinä oli ajatuksena niin, että myös isovanhemmat voi osallistua niin, että lapset näyttää, miten ne älylaitteet toimii ja isovanhemmat voi auttaa vastaamaan kysymyksiin. Sitten me jaettiin myös 10 000 euroa meidän kaupungin osallisuusagenteelle. Kaupungin osien kehittämiseen liittyi tuohon Lähiöt liikkeellä -hankkeeseen osittain.
Ja sitten meni kotouttamishankkeeseen 10 tonnia. 40 000 euroa irrotettiin tämmöiseen vaikuttavuusinvestointikokeiluun, josta kerron kohta lisää. Ja sitten kun ne hankkeet oli valittu, niin heille lähetettiin ehdot, jotka heidän piti sitten kuitata ja hyväksyä. Annettiin viestintä- ja raportointiohjeet ja sitten tähän liittyy semmoinen leima, jota he sai sitten markkinoinnissaan käyttää. Ja joulukuun puoleen väliin mennessä oli toimintaraportti toimitettava. Eli vuoden 2018 aikana tämä piti toteuttaa tämä toiminta. Eli tässä on tämä Rakkaudella porilaisille nuorille vaikuttavuusinvestointikokeilu, joka me irrotettiin ihan omaksi prosessiksi. Ja siinä me haluttiin hakea ratkaisua yhteen porilaisten nuorten ongelmaan tai haasteeseen. Eli nuorten elämänkyvyn haasteet haettiin tunnetaitoihin, asiointiin, harrastukseen, päihteettömyyteen tai muun hyvinvoinnin taitojen edistämiseen. Tai sitten oli toinen vaihtoehto, turvallisen aikuisen puute. Ja kolmas vaihtoehto oli tuo yläkoululaisten yksinäisyys. Hakuaika oli kesällä, joka oli hieman haastava. Tietenkin itse ollaan kaupungin työntekijät lomalla ja monet toimijat on lomalla. Mutta aikataulu vaan ei niin kuin antanut yhtään aikaisemmin periksi. Kaupunkilaiset sai ideoida, että mitä nuorille täytyisi järjestää, ja nämä hakijat sai hyödyntää niitä ideoita myös. Ja tähän me asetettiin ehdoksi, että hakijat pitää olla joko rekisteröity yhdistyksiä tai muita yhteisöitä tai sitten niiden yhteenliittymiä. Ja tässä toiminta-aika alkoi siellä syksyllä ja jatkuu tämän vuoden kesään. Saatiin 5 hakemusta, joka kertoo siitä, että oli hieman haastavampi pohtia, miten osoittaa sen vaikuttavuuden. Että tätä tiedettiinkin niin, että tämä voi olla tosi vaikea, tähän ei voi ihan kuka tahansa hakemusta laittaa. Ja sitten tehtiin päätös, että Mannerheimin lastensuojeluliiton Satakunnan piirille nuorten tukihenkilötoiminnan kehittämiseen myönnettiin. Ja tästä me saadaan tulokset sitten heinäkuussa. Sitten se, mitä opittiin viime vuodesta, niin antoi sitten meille jatkoa tälle vuodelle. Eli meillä on tosi hyvät kokemukset. Ollaan tyytyväisiä, että uskallettiin lähteä kokeilemaan vähän eri lailla toteuttaa asioita. Se, mikä on tässä oleellista, että meidän päättäjät on ollut täysillä mukana. He on kannustanut tähän ja ovat tykänneet tosi paljon. Eli me saatiin tälle vuodelle 50 000 euroa lisää, eli meillä on 250 000 euroa tänä vuonna käytettävissä. Edelleenkin meillä on ne samat teemat, ei ne meidän ongelmat vielä mihinkään hävinnyt. Eli liikkuminen, kaupunkivihreä, yhteinen tekeminen ja yhteisöllisyys. Mutta sen lisäksi me haluttiin vielä korostaa tänä vuonna erityisesti lasten, nuorten ja ympäristön hyvinvointia. Ja kriteerit on edelleen samat muuten, paitsi että hakija voi olla myös Porin ulkopuolelta. Mutta edelleen toiminnan pitää kohdistua porilaisiin ja olla kaikille avointa ja maksutonta. Ja sitten päätettiin, että jaetaan vain yhdellä haulla tämä koko 250 000 euroa. Et nyt tänä vuonna ei tullut toista hakua eikä muita kriteereitä. Se mitä me haluttiin, että ympäri kaupunkia tapahtuu koko kaupungin alueella, ihan kylillä ja keskustassa. Ja niin me myös sitä markkinoitiinkin, että halutaan paljon hakemuksia eri kaupunginosista ja sitten me haluttiin paljon pieniä hankkeita. Viime vuodesta opittiin se, että pienemmälläkin summalla voi saada oikein loistavia tuloksia aikaiseksi. Välttämättä se, joka eniten saa, ei välttämättä aina saa sen suhteessa siihen rahaan niin paljon aikaiseksi. Hakuaika meillä oli tänä vuonna aikaisemmin, eli tuossa helmikuussa, ja saatiin 87 hakemusta. Se on vähemmän kuin viime vuonna, mutta hakemukset oli laadukkaampia. Ihan selvästi nyt oli ymmärretty paremmin, mistä on kyse. Ja se tietenkin antoi meille sitten haastetta vähän lisää, että tähän, että miten jaetaan. Edelleenkin meillä kokoontui raati, joka suoritti sen arvioinnin ja alkukarsinnan. Ja siihen menee sellainen 4-5 tuntia sillä porukalla, kun työstää yhdessä ja sitä ennen kaikki on lukenut ne hakemukset. Aika iso urakka, myönnetään. Ja sitten me vähän niputettiin niitä kokonaisuuksiksi. Eli nyt ei laitettukaan kaupunkilaisten äänestettäväksi niin kuin hankkeiden nimillä,
vaan vähän sitä, että mitä kaupunkilaiset oikeasti toivoo. Minkälaista? Haluaako he, että lapset pääsee liikkumaan koko kesän, vai haluaako kenties jonkun sovelluksen, vai minkälaista, mitä halutaan. Ja suurin piirtein sama määrä ääniä kuin viime vuonna, päälle 1000. Tämän äänestyksen jälkeen sitten Raati ehdotti ja kaupunginhallitus päätti tämän viikon maanantaina, että 35 hanketta rahoitetaan. Aika iso pomppaus siitä viime vuoden 11. Ja aika iso työmäärä ollaan tässä maanantai-tiistai tehty, joten onneksi mä pääsin tänne verkostopäiville huilaamaan. Ja tänä vuonna toimintaraportin palautus on tuossa joulukuun puolessa välissä. Ja änkesin ne hankkeet tähän, että nämä ei tietenkään teille näy, nämä on kahdella slaidilla, mutta jälkikäteen voi täältä sitten vähän lueskella, mitä siellä on. Tässä on niin kuin, siellä on sirkuspuuhaa ja siellä on kaupunkitansseja, kolme eri vetäjää vetää keskustassa tansseja ja siellä on hyvinvointipolun korjaamista, saneerausta. Siellä on erilaisia festareita, siellä on virtuaalilaseilla luontoelämyksiä ikäihmisille. Ja tosi monipuolisesti mun mielestä ainakin ja se mitä ollaan kuultu, niin nyt tykätään, että on laajasti. En usko, että ehditte kaikkia lukemaan, eikä ole varmaan tarvekkaa. Ja sitten oli tämmöiset, niputettiin kylä- ja kaupungin osatapahtumat, missä on ympäri kaupunkia tapahtuu kaiken näköistä. Kyläjuhlia, ehkä perinteisiä osittain, ne osat oli nyt keksinyt sen, että kun kaupungin osin jaetaan, nyt mekin voitaisiin joku kyläjuhla järjestää. Se, mitä kokemuksia ollaan tästä saatu, niin erittäin palkitsevaa on se innostus, miten kaupunkilaiset on ollut innokkaina tätä asiaa kehittämään. Sieltä on tullut aivan loistavia ideoita, ehkä ohi vähän myös teemojen, mutta ne on ollut sellaisia ideoita, mitä me ollaan ajateltu, että me viedään niitä eteenpäin niille toimijoille, jotka kaupungissa pystyisi ehkä niitä toteuttamaan, tai jotka on jo vähän ehkä suunnitellut, että tämmöistä pitäisi toteuttaa, ja jos he löytäisikin tästä hakijasta nyt sen yhteistyökumppani. Tämä on aika iso ruljanssi yhden ihmisen toteutettavaksi. Onneksi mulla on tässä kuitenkin loistavia työkavereita. Niin tähän on ihan hyvä, että tässä olisi kunnon resurssi. Ehkä vähän enempi kaipaisin tähän apuja. Viestinnällä on tosi iso merkitys ja viestintäsuunnittelija on mulla tässä ollut niin kuin työparina melkein. Se, että miten me viestitään kaupunkilaisille, että nyt on tämmöinen haku auki, nyt on tämmöiset teemat ja miten me viestitään, se opittiin viime vuodesta, että miten me saadaan oikeasti ne kaupunkilaiset lähtemään niihin kaikkiin tilaisuuksiin ja tapahtumiin. Että joka tuutista sitä ollaan ahkerasti yritetty viestiä eteenpäin. Media on vähän ehkä innokkaammin tänä vuonna tarttunut kuin viime vuonna. Ja sitten se kaikki tekemisen meininki. Et mä kuvittelen ja toivon ja uskon, että 35 hanketta tämän vuoden aikana, sen on pakko näkyä jossakin kaupunkikuvassa. Sitten täytyy aika lailla kulkea silmät kiinni ja korvat suljettuna, että jos ei havaitse tätä meidän rakkaudella porilaisille hyvinvointimeininkiä. Se, mikä olisi tärkeää, että tuo haku olisi aikaisemmin, että se olisi jo edellisen vuoden aikana, niin että rahat olisi käytössä jo tammikuun alusta, että siitä oikeasti tulisi ympärivuotinen juttu. Ja se just, että kaupunkilaisten kuuleminen, kuin tärkeä asia se ja kuinka paljon sieltä saa semmoisia hyviä ideoita ja avartaa katsomaan maailmaa hieman erilaisin silmin. Ja sitten se just, että viestitään eteenpäin, että ne kaupunkilaiset kokee, että niitä asioita on oikeasti viety eteenpäin. Ja se, mitä me ollaan tästä sitten vähän isompaa kokonaisuutta ruvettu miettimään, niin meidän avustuskäytänteet tullaan muokkaamaan uudestaan. Ja osa siitä tulee muuttumaan enempi tähän hyvinvointiraha-tyyppiseksi toimintamalliksi. Mutta se on nyt sitten tässä. Toukokuussa työstetään sitä. Ja siinä on se meidän leima, jota jokainen hanke saa sitten käyttää. Ja tämä ilmehän on tätä meidän Porin brändiä. Meillä on oma
Pori Sans-fontti, joka on tuo P tuossa on esimerkkinä, missä on kruunu päällä. Jos on jotain kysyttävää näistä asioista, niin multa voi toki kysyä jälkikäteenkin ja olla yhteydessä. Ja Tommi tietää paljon. Ja Marika Virtanen on meidän viestintäsuunnittelija, jolta voi sitten viestintään liittyviä asioita kysyä. Tässä kaikki mun.